Oli kylmä maanantai-aamu, ja yliopiston kampus oli täynnä elämää. Opiskelijat kulkivat kiireessä luennoilleen, jotkut joivat kahvia, jotkut nauroivat kavereidensa kanssa. Kaikkien joukossa kulki myös 17-vuotias Emily Grant. Hänellä oli yllään käytetyt farkut ja vanha, kulunut huppari. Hänen isänsä, Thomas Grant, oli työskennellyt Harvardin yliopistossa siivoojana yli 20 vuotta. Kaikki kampuksella tunsivat Thomas Grantin. Hän oli ystävällinen mies, joka tervehti kaikkia, mutta harva ihminen kiinnitti huomiota hänen tyttäreensä. Monien mielestä siivoojan lapsi ei kuulunut eliittiyliopistoon. Emily oli kuitenkin erilainen. Emily rakasti numeroita ja matematiikkaa. Kun hänen isänsä teki yövuoroja, Emily hiipi usein tyhjiin luentosaleihin. Hän katseli tallennettuja luentoja, luki vanhoja kirjoja ja ratkaisi tehtäviä tauluille, jotka joku oli jättänyt kesken. Se ei ollut sallittua, mutta kukaan ei ollut vielä jäänyt kiinni. Eräänä aamuna kuuluisa ja hyvin ylimielinen matematiikan professori, Richard Pembroke, valmistautui pitämään erikoisluennon. Se oli tarkoitettu vain opettajille ja parhaimmille jatko-opiskelijoille. Emily ei tiennyt, että luento oli yksityinen. Hän käveli sisään hiljaa ja istui aivan luokan takaosaan, toivoen vain oppivansa jotain uutta. Professor Pembroke alkoi kirjoittaa vaikeita kaavoja taululle. Hän selitti monimutkaisia asioita, joita vain harvat ihmiset maailmassa ymmärsivät. Hetken kuluttua hän pysähtyi ja sanoi, tätä seuraavaa tehtävää ei ole vielä kukaan täällä ratkaissut. Tämä on haaste jopa parhaimmille mielille. Katsokaa tarkasti. Hän alkoi kirjoittaa erittäin monimutkaista yhtälöä. Sellaista, jonka ymmärtäminen vaatii vuosien opiskelua. Luokassa oli täysin hiljaista, kukaan ei uskaltanut sanoa mitään. Noin 20 minuutin kuluttua professori kääntyi ympäri ja sanoi hymyillen hieman ivallisesti, älkää huoliko. En odottanutkaan, että kukaan teistä ratkaisee tätä tänään. Eikä varsinkaan kukaan huoltohenkilökunnasta. Luokassa kuului pientä naurua. Emily tunsi sydämensä painuvan alas. Hän ymmärsi, että kommentti oli tarkoitettu hänelle. Professori oli nähnyt hänet. Nolona hän nousi ylös ja aikoi lähteä pois. Mutta sitten jokin hänen sisällään muuttui. Hän kääntyi takaisin ja sanoi vapisevalla äänellä, saanko minä kokeilla. Koko huone hiljeni. Professori katsoi häntä ja nauroi. Anteeksi mitä, hän sanoi. Minä luulen, että osaan ratkaista sen, Emily sanoi nyt hieman varmemmalla äänellä. Jotkut opiskelijat alkoivat nauraa. Muutama otti puhelimensa esiin, valmiina kuvaamaan epäonnistumista. Professori astui sivuun ja sanoi pilkallisesti, ole hyvä, Nero. Emily käveli taululle, otti tussin ja katsoi tehtävää. Huoneessa oli täysin hiljaista, kuului vain tussin hiljainen ääni taulua vasten. Hänen kätensä liikkuivat varmasti. Hän muisti kaikki ne yöt, jolloin oli opiskellut yksin. Kaikki ne vaikeat tehtävät, jotka hän oli ratkaissut. 10 minuutin kuluttua hän astui taaksepäin. Kukaan ei sanonut mitään. Professori Pembroken kasvot muuttuivat kalpeiksi. Hän katsoi taulua. Hän räpäytti silmiään ja katsoi uudelleen. Tämä on oikein, hän sanoi hiljaa. Samaan aikaan Emilyn isä, Thomas, oli tullut huoneeseen moppi kädessään. Hän pysähtyi kuin jäätyneenä, kun näki kaikkien tuijottavan taulua. Luokka oli täysin hiljaa. Professori seisoi paikallaan ja katsoi taulua kuin olisi nähnyt aaveen. Opiskelijat alkoivat kuiskia keskenään. Emily astui hieman taaksepäin, hermostuneena. Hän ei tiennyt, oliko tehnyt jotain väärää. Thomas katsoi tytärtään ja sitten professoria. Hetken aikaa kukaan ei sanonut mitään. Lopulta professori puhui, kuka opetti sinulle tämän. Emily katsoi häntä ja sanoi, ei kukaan. Katsoin luentoja öisin, kun luokat olivat tyhjiä. Professori rypisti kulmiaan. Kukaan ei opeta itseään näin vaikeaa matematiikkaa. Thomas sanoi huolestuneena, herra, jos hän on pulassa, minä. Professori keskeytti hänet. Herra Grant, teidän tyttärenne juuri ratkaisi ongelman, jota meidän laitoksemme on yrittänyt ratkaista 4 vuotta. Huone räjähti kuiskauksista. Opiskelijat katsoivat Emilyä kuin ihmettä. Puhelimet, jotka olivat alun perin valmiina pilkkaamaan, kuvasivat nyt historiaa. Emily katsoi tussia kädessään eikä tiennyt, mitä sanoa.
Professori yskäisi ja kääntyi luokan puoleen. Tunti on päättynyt. Opiskelijat lähtivät hitaasti, katsoen vielä taakseen Emilyä. Kun huone oli tyhjä, professori kääntyi Emilin ja hänen isänsä puoleen. Haluaisin puhua teidän molempien kanssa. He menivät hänen toimistoonsa. Seinät olivat täynnä palkintoja ja kirjoja. Professori istui alas ja huokaisi. Emily, olen sinulle anteeksipyynnön velkaa. Se kommentti aikaisemmin oli väärin. Se oli epäoikeudenmukainen. Ei se haittaa, Emily sanoi hiljaa. Kyllä se haittaa, professori vastasi. Minä aliarvioin sinut sen takia, kuka isäsi on. Se oli minun virheeni, mutta se, mitä sinä teit tänään, se oli todellista neruutta. Thomas sanoi vieläkin hämmentyneenä, hän on aina ollut lahjakas. Meillä ei vain ole ollut rahaa yliopistoon. Professori katsoi heitä molempia ja sanoi, hänen ei pitäisi vain opiskella Harvardissa. Hänen pitäisi johtaa tutkimusta. Minä suosittelen häntä täyteen stipendiin. Asuminen, opetus, mentorointi. Kaikki, heti. Emilin silmät suurenivat. Oletteko tosissanne? Erittäin tosissani, professori sanoi. Sinä ansaitset sen. Thomas istui alas melkein pudottaen mopin kädestään. Minä, en tiedä mitä sanoa. Emily hymyili kirkkaasti. Kiitos. Sinä syksynä Emily Grant aloitti opiskelun Harvardissa. Ei enää siivoojan tyttärenä, joka hiipi luokkiin, vaan yhtenä nuorimmista opiskelijoista edistyneessä matematiikkaohjelmassa. Hänen tarinansa levisi nopeasti. Lehdet kirjoittivat hänestä. Video hänen ratkaisustaan levisi internetissä. Hänet kutsuttiin puhumaan tapahtumiin, joissa hän inspiroi muita köyhistä perheistä tulevia nuoria. Eräänä päivänä hän käveli Harvardin pihan läpi reppu täynnä kirjoja. Hän näki professor Pembrooken. Professori nyökkäsi ja hymyili hänelle. Ei säälistä, ei yllätyksestä, vaan kunnioituksesta. Emily oli astunut luokkaan, jossa häntä pilkattiin hänen taustansa takia. Mutta hän lähti sieltä symbolina siitä, mitä lahjakkuus, kova työ ja nöyryys voivat saavuttaa. Vaikka kukaan ei katsoisi,